Katsotaan seuraavaksi, että mistä löytyy Keuruun alueella tapahtuvat tapahtumat. Voidaan ihan aloittaa sillä, että mennään Googleen ja kirjoitetaan Keuruun tapahtumat. Ja se antaakin hakutulokseksi ensimmäisenä tämän Visit Keuruun sivuston. Mennään sinne. Ja sitten kun ollaan täällä etusivulla, niin täältä löytyy tapahtumat lehdeltä tai välisivulta niin tapahtumakalenteri. Ja täältä alaspäin rullaamalla niin löytyy sitten nuo Keuruun alueella tapahtuvat tapahtumat. Niin käydään näitä muutamia nappuloita läpi, että mitä tämä pitää sisällään. Ihan ensimmäiseksi voit etsiä tapahtumia tästä avoimesta hakukentästä. Eli jos haluat vaikka koko perheen tapahtumia tai jotain ulkotapahtumia tai konsertteja, mitä hyvänsä, niin voit etsiä sitten vapaalla haulla tästä tapahtumakentästä. Mutta on hyvä huomioida, että jos tapahtuman järjestäjä ei ole itse asettanut näitä hakusanoja sitä tapahtumaa luodessa tänne järjestelmään, niin se ei välttämättä löydä sitten näitä tapahtumia sen hakusanan perusteella. Eli jos ei jollakin sanalla löydy tapahtumaa, niin ei toki tarkoita sitä, etteikö siihen liittyen tapahtumia olisi. Mutta tätä hakua voi toki kokeilla. Sitten täällä oikeassa laidassa niin lähinnä se, että miltä haluat, että nämä tapahtumalistaus näyttää. Eli tässä on nyt kuvalistaus, eli käytännössä näkyy sen tapahtuman kuva, sitten aika ja sitten pääotsikko, että mikä siitä tapahtumasta on kyse. Jos tätä haluaa muuttaa esimerkiksi listausmuotoon, niin se näyttää sitten täältä. Eli sen otsakkeen ja ajan lisäksi on tämä alkukuvaus siitä itse tapahtumasta. Eli saa vähän enemmän sitten tietoa. Sitten jos haluaa kokeilla kuukausihakua, niin se näkymä näyttää tältä. Eli jos haluaa vähän semmoisen kokonaisvaltaisemman käsityksen siitä, että mitä tapahtumia Keuruulla on, niin löytyy sitten tätä kautta. Ja sitten tähän päivään liittyvä haku, niin tästä voi myös hakea sitten, jos tietää tarkemmin, että vaikka tiettynä viikonloppuna haluaa hakea tapahtumia, niin täältä sitten löytyy. Tästä on hyvä huomioida se, että kun valitset päivän täältä, esimerkiksi nyt vaikka tuolta 26. lähtien, niin tämä jälkimmäinen päivä, eli siihen, mihinkä ne tapahtumat päättyy, niin tämä aina vaihtelee vähän tilanteen mukaan. Ja saattaa aluksi tuntua siltä, että tässä ei ole mitään logiikkaa, että se välillä antaa 2 päivän väliin ja välillä se antaa 2 viikon väliin. Niin tämä johtuu siitä, että tuonne 2. päivä toukokuuhun asti niin riittää nämä tapahtumat tänne sivun loppuun. Eli täällä on viimeinen tapahtuma, mikä mahtuu tähän sivulle 2. päivä toukokuuta. Eli tämä muuttuu tämä päivämäärä aina sen mukaan, että kuinka monta tapahtumaa tälle yhdelle sivulle mahtuu. Eli siitä ei kannata sen kummemmin hämääntyä. Ja jos on paljon vaikka 1 viikonlopun aikana tapahtumia, niin sitten se antaa aika lyhyen välin tähän. Jos haluat sitten rullata kronologisesti eteenpäin, niin sitten voi vaan klikata tuosta seuraavat tapahtumat. Ja ne löytyy sitten siitä eteenpäin järjestyksessä tässä listauksessa. Sitten täällä on vielä tämmöinen lopputoiminto, eli jos sä haluat lisätä omaan henkilökohtaiseen kalenteriin nämä Keuruun alueella tapahtuvat tapahtumat, niin täältä voit sitten valita, riippuen siitä, että mitä kalenteria itse käytät, niin pystyt sitten tilaamaan omaan kalenteriin nämä kaikki tapahtumat. Ja nehän näkyy sitten siellä kaikki, että tässä ei pysty valitsemaan niin, että jotkut tietyn tyyppiset tapahtumat näkyisi vain, ne näkyy sitten sieltä kaikki.